Yksin mä kuljen katuja pitkin. On mulla maitotölkki, mä siitä likkin. Mä maailmaa kierrän ja riimejä heitän. Tän planeetan räppeihini peitän. Mun staili on tehdä hyvä biisi. On mulla niitä valmiina jo 5. Tästä päästä pursua, räppi ja runo on mulle easy ja niitä puno. OMG, Oh my god. Oh my god. JNE, ABC, BMW, UKK, STT. Liikuta iisisti huuliin. Kukkulu.